Joo, tässä taas. Yhdysvaltain presidentti Biden käväsi tuolla Saudi-Arabiassa, maa, jota se aiemmin vähän kritisoi siitä, ja miten tämän nykyinen kruununprinssi ja todellinen hallitsija Muhammad bin Salem niin kuin, sai niin kuin mitä halusi kai tällä tiedolla. Sehän oli sen toimittaja Jamal Qasimkin niin kuin surmattu ja sen ruumis on paloteltu kai, että sinänsä ei tiedetä missä se on tai missä monessa paikassa se on sinänsä. Eli tässä on niin kuin tullut, että kaikki katsoo, että hei, mitä sä nyt teet? Tämä hallintohan pääsee kuin, no, koira veräjästä suoraan sanottuna. Mitä odotitte? Energia on niin tärkeä länsimaille ja nykyaikaiselle yhteiskunnalle, että sen johdosta tehdään niin kuin kaikenlaista. Mä en ole puhunut siitä jo, että miten Saudi-Arabian lisäksi Iran ja Venezuela ehkä otetaan nyt mukaan tähän öljyntuotantoon, vaikka ne on tehnyt hirveitä asioita omille kansalaisille. No, niin on Sauditkin. Mutta minä sanoisin nyt tässä vaiheessa, että Biden onnistui. Hän sai Saudi-Arabian ainakin lupaamaan, että se kasvattaa tuotantoa 9 miljoonasta 13 miljoonaa. Eli kyllä se nyt jotain tuntuu. Kolmanneksen. Ainakin näin sanotaan, että se, että toteutuuko se on vähän eri juttu. Mutta ainakin näillä tiedoilla Biden onnistui. Koska kansalaiset haluaa halvempaa polttoainetta ja energiaa. Ja öljy on erittäin merkittävä tässä asiassa. Tietysti kaasu ja muutkin, kivihiilikin on. Eli niitä tarvitaan. Ja se on tärkeämpää. Kaikki puhuu siitä, miten tämä on karmeita kuin ihmisoikeuksia loukkaava hallinto, miten sen kanssa tehdään niin kuin kauppaa ja niin päin pois. Kai se muistatte, että tässä oli taustalla se syy, minkä takia Venäjänkin energiahuoltoon luotettiin, että hei, tehdään keskinäisriippuvuus, niin se ei hyödynnä tätä. Joo, miten se on toiminut? Totta kai Saudi-Arabia hyödyntää tätä tilannetta, sillä on energiaa, jota se pystyy lisäämään, ainakin jossain määrin. Se, että onnistuuko se kunnolla tässä miljoonien parleiden lisäyksessä, no se onkin vähän eri juttu, mutta ainakin se sanoo tekevänsä niin. Eli tällä hetkellä voidaan kai sanoa, että se onnistui sinänsä. Ja EU, eikö se Azerbaistania ja muita vastaavaa, ja sitä Venezuelaa vähän, että niin, pitäisikö meidän niiltä sittenkin öljyä, kaasua ynnä muita hakea, koska nyt meillä on vähän pieni ongelma. Niin, ja meidän johtajat tekee, mitä me halutaan. Vuosikymmeniä me ei olla tehty itsestämme energiariippumattomaksi. Että me voitaisiin sanoa näille hallinnoille, että hei, te käyttäydytte aika paskamaisesti, me ei osteta teidän tuotteita. Mutta eihän ihmiset sitä halua. Meidän poliitikot ja johtajat myi tällaisen hienon unelman tässä vaiheessa, ja kansalaiset äänesti sitä. Kyllä ne nyttenkin pystyy tekemään ihan arvioituja päätöksiä. Jokainen meistä pääsee internettiin ja lukemaan eri vaihtoehtoja ja uutta tietoa. Mutta me ollaan välittämättä siitä. Ainakin osa on. Eli jos haluatte kritisoida Bidenia, ihan vapaasti vaan. Mutta katso ihmisten tekoja. Mihin ne laittaa rahansa? Ne haluaa halvemman polttoaineen. Joten silloin on kaverattava näiden diktatuurien kanssa. Koska nykyinen diktatuuri, joka tappaa kansalaisia jossain toisessa maassa, kun omassa, se on vähän liian paha tällä hetkellä. Mutta tällä mennään. Se, että presidentti Bidenia kritisoidaan ja se suututtaa ihmisiä, että miten se antoi periksi diktatuureille. Haloo, me ollaan tehty sitä vuosikymmeniä, vuosisatoja, jos katsotaan tarkemmin. Mutta silloin kaikki maat oli kai vähän diktatuuria pari vuosisataa sitten. Täydellinen niin kuin kuningaskunnan hallitsija ynnä muita vastaavaa. Mutta nykymaailmassa niin käytäntö on vähän eri asia kuin ideologia ynnä muita vastaava. Tai se hieno utopia, mitä tavoiteltaisiin. Koska utopia vaatisi työtä. Ja jos Saksassakaan esimerkiksi ei ydinvoimaloita tai muita laiteta käyttöön, niin no, silloin tulee kylmä. Ja kansalaiset rupeaa katsomaan, että hei, jostain tarvittaisiin tätä energiaa. Kedäs diktatuuria me sitten mennään miellyttävää, miettii ne poliitikot, että saadaan tämä energia ja kansalaiset rauhoittumaan. No, mitä odotimme?
tämä tulee luultavasti jatkumaan. Katsotaan nyt. Ehkä se oikeasti helpottaa öljytilannetta Saudi-Arabian taholta, että Saudi-Arabia onnistuu lisäämään tuotantoa. Joo, sitten asia paranee. Tai sitten se ottaa vaan ostaa Saudi-Arabia ostaa Venäjän tuotannon ja myy sen omanaan. Intiahan tekee sitä. Joo, no, katsotaan nyt. Tämähän on hieno teatteriesitys. Katsotaan, miten tässä esityksessä käy. Ainakin meillä on eturivin paikat. Me saadaan nähdä se netissä tapahtuva kokonaan meidän edessämme. Tässä kaikki. Jatko.